West Control. Meillä joku naikkarikki on täällä. Pitkä täällä palkaa. Niin varmaan. Voi ku kiva asioilla on näitä tankkeja siinä. Miks mä edes ammuin niin tavallisen asian? Pala. Meilläkin on taas porukka. Joo. Ammuu sitä koko ajan. Jes, tappo! Vitsi! Menossa B:lle. Menossa B:lle. Joo, varossa näyttää yhteen. Kuole! Mäkin tuun B:lle. Tässä pitää vaan liikkua koko vitun ajan. Ette saa bännit. Viikon bännit tuli. Ole hyvä. Kuulin jotain. Mua ammutaan. Missä sä oot? Takka tolla. Missä? No täällä. Oot sä tossa? Mä oon B:llä nyt. Vittu mutta petti. Mä olis A ja B:llä. Ai. Siellä... Tää joku rappu, se pääsee katolla sieltä tappaa. Mä menen B:llä. Mä menen sitten A:lle tästä. Mä oon myös menossa A:lle, mutta täällä on nyt kivasti väkeä. Joka huomaa. B:llä on nyt kaikki. Jes, tappo! Mä oon kolmannes paras tiimis. Joni, mä otan pois sen. Hyvä. Tää kuoli. Onneks kukaan ei tiedä mun koko nimeä. Joten ihan sama. No ihan hyvä, jos huomattiin. Ja kaikki muu. Vittu kun jää pikseleihin. Tämä pelin heikkoinen. No kyllä sä voit. Vittu! Hyvä kuva A:lle! Yes! Tappa tuo jee! Vittu sä ette yliin! Tuolla on. Objective Alpha is neutralized. Mä katolla. Mä oon katolla ja yritän suojella B:tä. Koska tänne hyökätään koko ajan. Jes, tappo! Joo. B:llä on taas. Mä ammun sinne. B:llä ihan ne lipun kohdalla on. Jes, mä saan pois sen. Semmosen vähän liikkuu. Mähän liikun koko ajan.
teet hiilinkiä. Vittu kun täällä on myös Niperi. Täällä onkin. Mutta en tiedä missä. No vitsi kun mut tapettiin. Ai tuolta. Katolla. Joku yrittää mua takaa. Hyvä pelottelee. Se peelle. Ei auttanut saada. Noin. Pakemake, tuu kuoli siellä niin. Mä pelottelin vähän pistolilla. Hehehehe. Tapoin. Vittu, tipui alas. Joudun nyt Spavenilta. Syntyy. Okei. Okay. Menossa B:lle. Aha! Mä tapoin vihollisen takaa. Kosto niille. Hyvä niin. Mä tapoin aika paljon tyyppejä. Kyllä mä en sanoa, että minä kuolen. Yes. Joudun leikkaamaan. Yes! No. Ehkä. Tuolla on nyt... Vitsi! Räjähti joku muu. Vielä, saata. On vielä. There's your medkit. Pick it up. Mitä vittua just tapahtuu? En tiedä, että näkee mun tapot. Et. Tuo mä ainakin näin. No hyvä. Saatiinpa sehän nauhalle. No kyllähän mä vähän rupeen oppiin. Aika paljon. Jansku! Ja täällä on jätkä! Mä tapoin! Ja siinä olikin ne toinen jätkä, se glitchantui sisään, mutta tässä ei saa glitchantua sisään. No hiivattu, kun mä suppasin naipperista irti, siis siellä singosta irti, niin hiivattu, sinä olis tää äi! Spawn asiin B:lle. Mäkin. Mä ole hyvä! Naarki siellä. Yes! Double killi. No hyvä. Vittu. Mä piksele ei jumi. Aa. Hyökkäämässä B:lle. Okei, okay, sama täällä. No vittu! Et on syntynyt paskat. Mitä vittua? Tää näkö sä käy? Perkse. Vitun paskane. Ei voi mitään. Kapturoimassa. Onko sisällä kättä? Ei nähtävästi. There's some enemy light armor east of your current position. B-valloita. Objective Bravo is now ours. Mä oon siellä B. Mitä sä oot? Vähän hankala sanoo ihan kohta katolla. Ai. Niinku nyt. Menossa A:lle. Ai. Tai no. Tarttiis tota. Tees mennä. A
saatana! Saatana, kui tulee! Sinä etin siellä. Oon mä kuolisin. Se delasi. Vittu! Vittu, mä menen tätä mennä pissyt ja perseeseen. Mä oon aala. Joo, mä menen aala kanssa. Mä oon jo aala. Aina takaa. Mutta petti. Ai okei. Okay. Aallon jengi. No joo, joku vitun apina ampuu. Spawnaa sinne helikopteri. Helikopteri on helikopteri. Helikopteri. Ja mäkin tästä tipahdan alas peelle. Ja mäkin vitun. Mistä täällä laskuvarjo tuli? Ai näin. X. Hehehe. Niinku pelejä X. Niin justi. Joo. Tää meni hyvin. Mä voin vetää. Mä oon B-llä jo. Joo. Minä osaan. Vittu! Kaveri oli tossa eikä tehnyt asialle yhtään mitään. Mikä muu se semmonen? Kakski vihua tuli. No vitsi! Vitsi mä tota leivotan sen pyssyt kiinni. Katsojat sitten, että teillä pitäis sitä vähän läppää, semmoista jännää läppää, että reviiree. Mennään vähän sellaisia erilaisia läppäntöruksia. Omituisia läppäntörus, saatana. Onkin semmonenkin se on. Joo. Mikäs muuka? Jes, tappo! Jep. Se oli siellä yhdessä ladossa, mä tapoin siihen, että meni sinne. Pelaa. Jes, tappo! Ja ajattelin joku tappo muut. Lehtiin koko ajan demokraattia. No ainakin siinä lukee, että jos mä saan tapoa. Vaan mitä? Juu. Jos joku ei usko. Olisiko puukottanut, saata. Mutta kun oli yhtäkkiä tossa nokaeessa. No niin. Ota pois, että sä tappoi mut. Me johtakaa tätä. Hyvä. Yes. Hyvä. Yes. Tähän äkkiä katkii.